No niin, morjesta taas. Nyt se tek talven. Nyt se talven tek. Metsämanille vaan tervesi. Siinä on nimittäin hieno lyhyt elokuva. Mutta joo, tämä talvi on tosissaan tuntunut olevan nyt kylmä ulkona ja pösön sisällä. Tuossa jo syksyllä vähän mietittiin, että voiko tämä olla näin kylmä tämä auto. Että myyjä sanoi, että kyllä se on ollut ihan lämmin talviauto ja me ihmeteltiin, että on kyllä vähän semmoinen, että en nyt tiedä. Mutta se vielä syksyllä mietittiin, että jos me ollaan vannossa Volvossa totuttu liian hyvä, että tämä on niin kuin ranskalaiseksi lämmin. Mutta kyllä se nyt kovilla pakkasella kävi selväksi, että siellä on kenno varmasti tukossa. Käyttiin kolilla tuossa viime viikonloppuna, niin minulla oli varppat aivan jäässä menomatkalla ja tulomatkalla. Kuskin puolelle vielä niin kuin jollain tavalla voi sanoa, että se on lämmintä, mitä se työntää, mutta pelkkeen puoli on niin kuin ihan kylmä. Näissä ilmeisesti on tyyppivikana, että se kenno niin kuin menee tukkoon ja se menee nimenomaan ensin tuolta pelkkäjän puolelta. Niin vaihdetaan nyt kenno tuohon ja katsotaan, että poistuuko sillä oireet. Ja samalla tietysti vaihdetaan jäähdytysnesteet. Tässä on alkuperäiset edelleen, semmoiset kellertävät pösön omat. Niissä taisi ollakin, että niitä ei tarvi muuta kuin lisätä tarvittaessa, mutta johan tällä nyt on kumminkin ajettu jonkun verran, niin laitetaan nyt samalla uudet nesteet. Tätä ensin nostaa auto ylös, tiputtaa vanhat nesteet kaikki pois, mitä siitä nyt vaan lähtee. Letku kiinni, sitten tislattuu vettä tilalle. Pikainen ilmaus, kone käynti, vähän pyöritellään, taas pois, sama homma. Ja taas tislattuu vettä sisälle, että saadaan niin kuin mahdollisimman paljon sitä alkuperäistä nestettä pois sieltä nyt ilman niin kuin täydellistä huuhtelua, koska siihen pitäisi ilmoittaa sitten termostaatit sun muut, niin pikkusen oijottaa. Nyt on jäähdytysjärjestelmä huuhtelu tehty niin hyvin kuin pystynyt tällä hetkellä tekemään. 10 litraa on nyt käytetty niin kuin tislattua vettä siellä, useamman kerran aina täytetty ja vähän pyöräytetty vepastoja moottori, että se niin kuin pyörähtää. Yhden kerran pyöritin niin pitkän lämpimäksi, että niin kuin termostaattikin aukesi. Ja nyt viimeisellä kerralla laitoin jo valmista punaista yhden kerran sen täyttä ja pyörätin ja otin pois, että sillä nyt on niin kuin yhden kerran jo tavallaan se uusi ainekin pyörähtynyt, että saapi ne jämät sieltä pois. Sinällään vähän työläs tämä huuhtelu, että jos olisi samaa ainetta ottanut kun periaatteessa mitä sillä olikin, niin ei se olisi kuin alaspäin ja kennon vaihto, mutta tulipahan nyt vaihdettu erilaiset nesteet samalla. Tällä tosiaan oli ne alkuperäiset, eli 2011 vuosimallia, niin johon ne on ollut 15 vuotta täällä niin kuin pyörinyt, että pikkusen sieltä tuli semmoista valkoista niin kuin kovempaakin materiaalia pois tuossa välillä, että ei ihme, että se on mennyt tukko se kennot, se on varmaan täynnä semmoista. Mutta nyt on viimeisen kerran tyhjennetty nuo, me laitan pohjapanssari jo paikalle ja auton alas ja sitten vähän tuohon nousturista ohi, että pääsee helpommin sopi oven auki ja pääsee sitä kennoa itsessään vaihtamaan. No, yksi ruuvi, 20 torksi. Sitten tässä on 2 kappaletta näitä T20. On pari klipsiä tuossa takana ja 4 tuolla eessä. Nythän me tästä nähdäänkin jo tää kenno, eli se on tuossa tuon luukun alla.
Nyt pitäisi ottaa niin kuin tämä rauta pois, lähtee noilla 5 ja sitten tämä ylärauta vielä lisäksi. Se on tuolla ylhäällä sitten 2 isolla torksilla kiinni. Sitten siinä on 4 ruuvia tässä kannessa. Tuolla takana ne on sama T20 torksi. Ja sitten nämä putket pitää ottaa irti, ne on tämmöset, nämä on vaan painettu nämä klipsit, niin tuosta ruuvimessillä vääntää, niin ne lähtee. Ja pitäisi mahtua nämä putkien sen verran kääntymättä se kennon sopi tuosta niin kuin välistä pois. Pitää ottaa pyyhkeitä vähän toiselta ja varmasti tulee vettä kun tuon ottaa. Tässä on uusi kenno, vanha. Näyttäisi olevan samanlainen. Tässä tulee mukana tämä uusi kansi. Se pitää asentaa tuohon paikoilleen ennen. Ja sitten tulee uudet tiivisteet noihin. Vanhat pitää ottaa pois sillä, ettei jää sinne putkeen. Ja tässä on sitten näköjään erilaiset nämä kiinnikkeetkin, nämä niinku ruuvattavat versiot jo näissä. Ja se pitää tuo laittaa tuohon ja tökätä paikalle. No niin, nyt ollaan jo koeajolla. Kasasin kaikki päinvastaisessa järjestyksessä vaan takaisin. Ei näyttäisi vuotavan. Mut lisäsin nesteet ja käytin moottorin vielä niin kuin käynnissä ennen kuin laitoin muovit. Että ihan siltä varalta, jos se olisi vuotanut ne liitokset siinä kennossa. Mutta ei näkynyt mitään ja pistin muovitkin takaisin nyt. Ja lähdin tosiaan nyt testiajolle vähän tässä ajelemaan, että lämpevää moottoria ja saadaan nesteet kunnolla kiertämään. Ja saadaan todettu, että miten tässä nyt kävi. Lämmöt alkaa olla niinku normaalit pikkuhiljaa. Siinä ne päälle 80 taitaa tässä olla. Olikohan 83 termari. Ajellaan vähän matkaa pysähyttä, niin testataan vähän miltä se tuntuu. No nyt tulee kyllä lämmintä myös apukuskille. Joo. Kyllä se vielä ehkä vähän lämpimämpää on niinku tälle kuskin puolelle, mutta se varmaan johtuu tuosta kennon muodosta, kun se tavallaan paremmin kierrättää siinä kuskin puolella. Tuntuisi, että korjaus oli nyt onnistunut. Kyllä tällä selvästi lämpimämpi tällä autossa on. Tällä talvivaatteella alkaa jo vähän niinku turhankin kuuma olla. Tosin nyt ei ole ulkona kuin 9 pakkasta, mutta kuitenkin aikaisemmin kylmi vaikka oli pipot päällä ja kaikki toppavaatteet. Varppat aivan jääs. Mutta onneksi on, sentään jotakin ovat ranskalaiset osannut tehdä niinku helpoksi, että en kyllä tiedä muussa autossa missä ne on helppo kennonvaihto. Tuolla näkyy, että automaattinen käsijarru on pois pieltä. Sille on ihan oikea syy. Tässä jättyy aina nuo käsijarru, kun se laittaa ton käsijarru aina niin kun päälle kun pysähyt. Niin tälleen kovilla pakkasilla, jos on puuteri lunta paljon, niin se jättyy aina se takajarru sitten kiinni. Kun lähdet ajamaan, niin pitääkö aina vasaralla jyssättämässä ne irti, niin nyt on pidetty tuo automatiikka pois päältä, että pelkkään vaihteen varassa, niin ei jäävy niin herkästi. Ärsyttävästi vaan huuttaa nämä ovi sitten, kun lähdet pois täältä autosta ja käsijarru ei ole päällä, niin hirveä valitus siitä. Näyttäisi siltä, että nesteet lähti kiertämään ihan ok. En muuta ilmasta tehnyt, kun ne molemmat ilmasruuvit oli kokonaan pois, kun lähdin kaatamaan nestettä. Ja sitten kun rupesi neste tulemaan siitä, niin aina ilmasruuvi kiinni ja sitten seuraava kiinni. Ja ne on pikkusen eri korossa, se toisten tulee ensin. Sitten vielä tuossa niin kun auto oli käynnissä, niin siinä sitten vielä käytin kerran niin kuin aukissa ja kahai tullako ilmaan ja näytti ihan hyvältä ja kun kiinni ja muuta en niin kuin tehnyt. Et sinällään aika helppo oli kyllä senkin puolesta, jos se nyt tuolla meni.
Mutta eiköhän tää video ollut nyt tässä. Ei oo vaikea homma, jos tulee eteen. Niin ihan pystyy helpostikin tekemään itse. Iso homma oli tuossa nesteiden huuhtelussa. Et sain nuo alkuperäiset nyt vähän niinku, että sain nuo alkuperäiset mahdollisimman hyvin pois tuolta järjestelmästä ja uutta sisään. Hyvä, ja ensi kertaa. Moro!